Tervetuloa Original Socos Hotel Royal Hotelliin Vaasassa. Hotelli, joka avattiin puoli vuotta sitten ja Suomen energiatehokkaan hotelli. S-Media ratkaisi meidän tarpeet viestinnän osalta. Eli sovittiin jo suunnitteluvaiheessa, että asiakasviestintä kokonaisuudessaan tullaan toteuttamaan digitaalisesti ja siitä sitten yhteistyö alkoi ja suunnittelu alkoi. Digitaalisella näytöllä päästiin eroon kaikenmoisista julisteista ja papereista. Se oli oikeasti iso ongelma. Ei ollut johdonmukaisia, jokainen teki vähän omia räätälöitä ja meillä on paljon toimintoja hotellin sisällä, niin haluttiin yhtenäinen ilme, yhtenäinen alusta. Ja tämä saatiin. Voitettiin aikaa, eli kun tehdään digitaalisesti, niin helppo tehdä muutoksia ja hyvänä esimerkki vaikka aukioloajat. Kuinka usein ei teipattu niitä oviin tai vaihdettu lappuja näytöllä se voidaan muuttaa vaikka kerta päivää. Näyttöjä meillä täällä hotellissa on tosiaan yli 60 kappaletta ja ihan ulkonäytöistä sisänäyttöihin ja asiakaspolku hotelliasiakkaalla on aika laaja. Tarpeita on monenmoisia. Hyvin tekninen talo, jossa suurin haaste meillä olikin osata siitä kertoa meidän vieraille. Ja tähän meidän näytöt, jotka on sijoitettu ympäri kiinteistöä erilaisiin tarkoituksiin, palvelee erittäin hyvin. Digitaalisia näyttöjä käytetään asiakasopastamiseen, kokousopasteina, myyntiin, eli markkinointiviestejä, kampanjoita ynnä muuta. Ja sitten hotellin arvoja korostamaan vastuullisuusviestintään, teknisiä ominaisuuksia, mitä on uniikkia tälle hotellille, tuoda niitä esille. Ehkä se syy, miksi S-Media valikoitui yhteistyökumppanissa, oli nimenomaan se tuki. Olennaista siinä oli se, että S-Media teki tämän työn meidän puolesta. Eli me oltiin ostava asiakas ja me kerrottiin, mihinkä käyttötarkoituksiin me tarvitaan nämä näytöt ja mihinkä me ne halutaan. S-Media sitten kertoi, että miten tämä kannattaa toteuttaa. Eli erittäin opastavassa roolissa osasi sen oman tekniikan ja osasi yhdistää meidän tarpeet siitä, että me saatiin oikeanlaiset laitteet, oikeanlaiset ratkaisut oikeanlaisiin tiloihin, tämä helpotti ostopäätöstä ja tästä syystä valikoitui kumppaniksi. Meillä on yhteistyö ollut todella hyvä ja antoisa ja näin ostajan kannalta niin ollut helppo asioida. Aktiivinen yhteistyö on ollut S-Median puolesta ja antanut enemmän tietoa kuin tarvii. Jokainen saa keskittyä siihen omaan liiketoimintaan, hotellin pyörittämiseen ja S-Media on taas tuonut ne ratkaisut, niin ollut kyllä helppo olla.